Tiikerikäskyttäjä Tommi Tiilikainen, tuossa haastattelussa maanantaina sanoit vähän siihen tyyliin, että sulla oikeastaan niin kuin, että peli voi lähteä joko voittamaan tai häviämään, niin sehän on ihan hyvä taktiikka, että lähtee pelejä voittamaan. Tämä Nantes-kotiottelu osoitti sen, että siitä taktiikasta kannattaa pitää kiinni. No, tänään meillä oli kyllä semmoinen fokus siihen meidän tavoitteeseen, joka on jatkoon meneminen. Että nimenomaan me ei lähdetty haastamaan, vaan me lähdettiin todellisesti voittamaan. Niin mä uskon, että se niin kuin oli semmoinen iso juttu tänään, mikä pysyi läpi ottelu. Että ei lähdetty tunnustelemaan, vaan kotisali ja pidettiin huoli siitä, että poistutaan hallista silleen, että ollaan edelleen voittamattomia hallissa. Niin tuossa vaikutti siltä, että heti ensimmäistä pallosta lähtien, niin teillä oli semmoiset isännän otteet, että vieraille näytettiin, että missä on kaapin paikka. No, tänään oli todella hyvä syöttöpeli ja se oli semmoinen yksi iso tekijä ennen peliäkin, mitä käytiin läpi. Ja varmasti eliehto tätä joukkuetta vastaan. Että syötetään hyvin ja se oli tärkeä. Sitten toinen juttu, Kasper pelasi tietysti hienon peli ja mahdollisesti nuo tehot, mitä meillä oli joka paikasta. Tietysti laiturit pelasi todella hyvän peli itse asiassa kaikki järjestäen. Mutta haluan nostaa silleen kyllä Vuorisen esille, että tänään oli, jos lauantaina pelasi kauden parhaan pelin kapissa, niin pisti siitä vielä paremmaksi. Mainitsemasi passari Kasper Vuorinen tuossa pelin jälkeen minulle sanoi, että kyllä valmentaja Tiilikainen on tehnyt kovan työn tämän homman eteen. Että sä oot ilmeisesti veivannut videoita aika lailla ja tehnyt sitten taktiikkatauluun kaiken maailman tärkeitä suunnitelmia ja kuvioita. Eli sanoppa nyt yleisölle, joka katsoo tätä, että minkälaisia tämmöisiä taktisia juttuja, kuinka kauan menee aikaa, kun sä tutkit tämmöisiä Nantin kaltaisia huippuvastustajia ennen kuin rupeat joukkueelle sitä peliä niin kuin avaamaan? Niin, no se on suhteellista, mikä on paljon ja mikä on vähän, mutta niin tietysti pitää koittaa kaivaa, varsinkin kun tulee vieraita joukkueita vastaan, niin semmoisia jotapa oleellisia asioita niistä joukkueista. Ja tietysti siinä ei tarvitse sille olla yksi, että myös pelaajat on ollut apuna siinä ja myös kontaktit Kokkola ulkopuolelta on auttanut siihen, että saadaan infoa tietysti niin kuin sanotaan suuren työmäärä, jos tekee otteluita kohden, niin totta kai se tuntuu hyvältä sitten, kun sanotaan, että saa sitä tehdystä työstä myös hyötyä, mutta kyllä se isoin kiitos tässä hommassa kuuluu pelaajille, että on pelaajien peli, ei valmentajan peli. No miten, oliko Tiikerit tänään näin hyvää, että ihan selkeä 3-0 voitto vai oliko Naan sitten kuitenkin täällä Tiikeriluolassa yllättävän pehmeä? No Naan oli pikkusen pehmeämpi kuin mitä ainakin itse oletin, oliko sitten vähän soitelle sotea, en tiedä, että tiputtivat kuitenkin hirmu Seura Faakelin tuossa viime kierroksella ja oliko sitten vähän oletus, että tulee heikompaa vastaan, en tiedä siitä. Ja toisaalta se on mulle ihan se ja sama, poistettiin 3-0 kentältä. Se mikä tästä tietysti on, että ensi viikolla mennään Ranskaan ja ranskalaisilla on edelleen kotietu. Että siitä tulee mielenkiintoinen matsi, mutta samalla höykillä kun mennään, niin hyvä tulee. No tässä pelin jälkeen heti kun oli viimeinen pallo käytännössä pudonnut kenttään ja vähän aikaa siellä oli juhlittu ja parhaat pelaajat palkittu, niin sen jälkeen ehkä tuossa katsojatkin kuulee tuommoista kolinaa tuolta ulkopuolelta. Eli oikeastaan 5 minuuttia pelin jälkeen siellä alkoi talkoolaiset sitten purkamaan tätä jäähallia, että jääurheilija pääsee sitten harrastamaan omia lajejaan. Niin mitä sanot tästä talkooporukasta, joka tekee pitkää päivää joukkueen lailla, että minkälaista sakkia nämä talkoolaiset oikein on? Talkolaiset mahdollistaa tämmöiset ottelutapahtumat ja se on tietysti iso kiitos niin kuin näistä, suuri kiitos tietysti kaikille talkoaisille näistä ottelutapahtumista. Se on niin kuin semmoinen voima, mikä mahdollistaa meillä tämmöiset isot areenat ja hienoa vielä, että palkitaan sitten katsojat ja talkoolaiset niin hyvillä suorituksilla. Nyt ilmeisesti sitten kovan alkuviikon jälkeen vähän huilataan ja sitten lähdetään kohti uusia taisteluita. Tämä teidän otteluohjelma on aika tiukka, niin vähän aikaa huilataan ja sitten taas pannaan kovat piippuun. Joo, vähän aikaa huilataan ja toki sitten pitää ehkä pikkusen asetella prioriteetteja, että miten mennään.
Keskiviikkona on tosiaan kova peli tulos. Silloin Suomen Cupin voiton jälkeen huhujen mukaan niin joukkue kokonaisuudessa sai nauttia siitä yhden bussimatkan verran siitä voitosta. Mitenkäs pitkään tästä voidaan nauttia sitten tästä ensimmäisestä voitosta ja kolmesta pisteestä? No, kotimatkan verran kämpille. Se on aika lyhyt aika, mutta hymy on herkässä, kuten katsojatkin näkee. Joo, mutta kyllä tietysti se, että kun sanoin, että keskiviikkona tämä jatkuu. Tämä oli ensimmäinen osaottelu ja kaikki on auki 0-0 lähtö ja kotietu on edelleen ranskalaisille. Että sitä on niin kuin turha lähteä henkseleet paukuttamaan. Totta kai kun voittaa, niin pitää nauttia, mutta katse eteenpäin.